Hyvät matkustajat, tämä on Intercity-junan Pieksämäelle. Seuraava pysähdyspaikkamme on Hankasalmi. Junassa on ravintola. Hyvää matkaa! Bästa passagerare, det här är Intercity-tåget till Pieksämäki. Vi stannar följande gång i Hankasalmi. I tåget finns en restaurangvagn. Trevlig resa! Ladies and gentlemen, this is an intercity train to Pieksämäki. Our following stop is at Hankasalmi. There is a restaurant car on the train. Have a pleasant journey. Tost. Kyllä.
ja tuolla on vielä toinen. Kortti. Kyllä. Siitä. Kiitoksia.
Seuraavana Hankasalmi. Nästa Hankasalmi. The next stop, Hankasalmi.